Okei. Terve taas kaikille. Mä yritän... Noniin, nyt tää lähti. Tää on siis jakso 2. Tätä ei oo mitään hauskaa. Mulla ei ole mitään. Mä ihan varmaan kohtelen noin. Ja koska mä en muutenkaan tykkää tästä sisustuksesta, mä revin nää irti, että mulla on jotakin palikoita käsissäni. Ja siihenpä se sitten loppuu. Mä en halua purkaa tätä taloa yhtään, koska mä en tiedä mistä sieltä purkaa. Paitsi on sieltä. Kai. Joo, ja miksi? Sitten mä pistän ton umpeen. Oikeastaan, hei miksi tää? Okei, mä pomppin se ihan. Nää äänet on niin kopalla. Mä ärsyttää, kun niitä ei voi säätää sille yksilölle. Siellä on Creeper. Joo. Hetkinen. Kun täällä on näitä optionissa. Täällä oli tämmönen juttu, joka tekee mulle, jos mä oon ihan oikeassa, mä otan dirttiä. Täällä on cheat mode. Mä pystyn ottaan täältä näitä pois. Okei. No, tää on vaan dirttiä. Niin mä mietin, että koska me kuoltiin sen ihme opaskirjan kanssa, niin että... Ei ku... tää menee ympyrää tälleen. Jos täällä on se ihme opaskirja, niin mä nyt huijaan sen verran, että mä otan sen täällä. Materials and two ja eri värisiä. Mä otan noita nyt stackiin. Ja ton stackiin multaa. Okei, no. Joo, mä tuhosin sen nyt. Ja sitten recipe mode. Tää on nyt silleen, että okei. Elikkä mä jätän tän recipe modin päälle. Että mä voin täältä katsoa, että mä voin oikeesti tehdä hiekkaa. Se on kirjaimellisesti tossa. Tuolla on laiva. Materials and you. Näin nyt mulla on itse. Mä vähän huijasin, mutta mä en huijaa enempää. Toki eihän mä mitenkään voi vakuuttaa teille, mutta... Mikä tuo ääni oli? Voiks tässä tehdä
Siis mä en tykkää yhtään siitä äänestä, mikä kuuluu. Koska mä oon melko varma, että se tarkoittaa jotakin erittäin pahaa mulle. Pitikin mennä kuulemaan. Vielä laavaa. Ne kaikki tavarat meni sinne. Ehkä pitäisi aloittaa jostakin lasten pelimuodosta. Mä tiedän. Meneekö nyt tehty? Kakkuille. Tai ihan pieni. Mulla on huono tapa käyttää sanaa kakrut. Ai ole se. Paras kakrut. Niin. Mutta kumminkin. Mä nyt otan tosta vähän kiveä ja mä teen kivimiekon, vaikka kirves tekeekin enemmän damakea, mutta ton huomattavasti nopeampi, eli mä en sentään ihan voi tehdä niinku komentokuutiota. Mä en jo katso, että okei. Mä disciplaan tän jutun, koska se spoilaa niin paljon tän pelin sisällöstä, että mä en halua tietää. Ja se saattaa muistuttaa mua tietyistä tämän pelin asioista. Tai niinku ominaisuudesta, koska mä oon pelannut tätä modpackia. Ja heti kun aamu on tarpeeksi pitkällä, niin mä menen hakkaan puuta. Ja kaikki tuolla. Mä haluun viilaa. Oikeastaan, vaikka mä sanon, että se spoilaa, niin mä silti aion kattoo sieltä tiettyä, mitä mä voin tehdä. Ootapa, oliko tossa? Okei, ehkä mä tiedän vaan tän päällä, koska mä en pärjää ilman tätä. Mä mietin, että onko joku tapa tehdä. Okei. Mä voin tehdä villaa jostakin kottonista. Eihän mä nyt niinku voi vaan ottaa näitä. En. Hyvä. Oh, toi on se vanha ääni. Muistanutkaan, että se kuulostaa noin hirveältä. Kavereita. Just. Se on vaan musiikki. Just niitä kavereita, mitä mä vielä inhoan eniten, creepereitä. Hei peli, älä kaaju. Hyvä. Ei kun se äsken lakas, niin mietin vaan, että ei sen pitäisi kaatua. Mutta tässä on kiva ominaisuus. Tadaa! Mä rakastan Hexitissä puun hakkaamista. Sen takia mä halusin aloittaakin Hexit-suojelua. Mä mietin, että onkohan tässä muuten Endi. Oh. Endi. Voi näytä hauskalta, joten me ei mennä sen lähelle.
Rautaa. Hitsi! Mä säikähin ihme Skyrim tyyppistä juttua tuossa vasemmalla ylhäällä. Jonka... Miksi täällä on varjopuke? Mitä? Tuo? Mä oon vähän pelottaa. Okei, no. Ironia tarvitsee olla, okei. Joo. Tosiaankin, ihan perusminen. Mutta... Ai niin, ja tää tuottaa semmoista, joo, näitä kokonaisia. Koska tää on se vanha. Tommoselle saarelle mä haluan, miksi tommosia virtuaalisia aukkoja, tai mitä lie, ilmestyy niin paljon. Senkin mä haluaisin tietää. Oliks tässä jopa... Joo, tässä voi blokata miekalla. Se on niin vanha. Se mä en enää muistakaan... Redstone, okei. Mä en enää paljon muistakaan tästä näin. Hetkinen. Täällähän voi spawnata... Voiko? Spawnata mobeja. Pelasta mut. Mitä? Siis... Okei, onks tässä joku ihme auto-eater? Nyt mä säikin auto-eateri, että se syö automaattisesti. Mitä ihmettä? Missä on? Okei. Mun kone ei jaksa tätä. Miksi täällä on palvelimen tekstuurit? Pitkä. Laitetaan tavallinen. Jos se ei tekisi niin paljon auttaa. Jos se renderöi. Ei mulla 90. On mulla kivenkin tekstuuri. Mä aion... Mä poltan ton Pressure Bladein ja sulatakaan. Mulla on hiiltä, mutta mä aion tehdä niistä soihtuja. Ei mitään muuta. Mä en tykkää siitä, että mun mökki on pimeä. Nyt kyläläinen, se varmaan kuoli. Okei. Mulla on semmonen tunne, että tavallinen vaikeusaste on ihan tarpeeksi. Mä otan sen päälle, koska mä en halua kuolla koko ajan. Se on nyt tavallisella. Mulla on kuolematon olo ja nähdään laavaa. Jostakin pitäisi nyt keksiä ruokaa. Tossa. Delis. Tää notepacki
voi tuoda mukanaan kaikkea jännää, kuten sateella liikkuvia vihollisia. Mutta mitä tuo on? Se oli se se sydän. Okei. No. Taas. Hetkinen. Varastanko mä possuja? Mä oon joku vampyyri. Pystyks mä imeen elämää muista? Okei. Mä en muista mikä modpacki se oli, mutta jossakin modissa pystyi muuttamaan omaa muotoaan. Oikeesti haluan mennä tuonne. Haluan käydä katsoa. Olisiko olla se teleportti, mikä tuolla on? Et se tuo TV:ttää sinne. Mä en aio ottaa siitä selvää. Koska mä en halua ruveta kumminkaan testamaan täällä modpackista hankata. Mä nyt oon fiksu ja mä teen testin. Ja mä laitan stackin näitä ihmekirjoja. Stackin noita kirjoja tonne ja ja sitten pistän ruokauslaan. Tää pitäis nyt jotenkin niinku saada alkuun tää niinku suri. Että. Pääsee... Ei mä haluan armoreita. Mä haluan niitä äkkiä. Mitä tapahtui? Mä en tehnyt tota. Mystinen V-alainen juttu. Mä en tiedä, onko se vaikea tonne. Mutta... Tää on vaan... Täällä ei oo mitään. Mä oon niinku... Ketoli. Okei. Ihan perus. Endermani teleporttailee punaisena. Kyllä. Tonne mä haluan mennä. Onks tää Enderman? On. Tai jos se ei ole, se on se Enderman. Mä katsoin sitä valkoisen seksi... Skeletoniksi ja mä olin ihan paniikissa. Miksi ei? Mulla on soihtuja ja mä lähden mainaamaan ja... Tuossa pystyy vielä yöllä. Ja... Mä en sitten kun mä lopetan maailmasta. Okei. Täällä on jotakin erittäin oudon värisiä totta.
Ehkä joskus. Laitetaan siihen tommonen, koska mä huomaan, että se on erittäin oikeesti meidän. Tiedän. Ihan varmasti. Ja kohta hajoaa pikki. Hei, tässä taisi olla oikeastaan semmoinen ominaisuus, mikä tässä nyt on päällä. Että työkalu on hajoamassa. Se vaihtaa sen uuden. Se vaan okei, joo. Niin just, joo. Kuinka paljon se jättää siihen tyyliin sitä? 3, 4, 5. Se jättää 5 lyöntiä siihen. Mulla on paha ennen tästä, koska tää on metsä. Mä suosiolla palaan takas ja hakkaan uuniin sulaamaan kaikkea. Lähden takas maailmaan. Mä yritän saada hankkimaan mitään. Koska niitä on ymmärtääkseni joku musta saa. Okei. Mä just kuulin erittäin creepin äänen. Ja mä en oikeastaan enää halua pelata mitään. Taidanpa jatkaa silti. Itse magic wall. Sota on aina vielä kaikille hyvän päällä. Niin kovaa, ettei mun ääni kuulu sen. Tän pelin pelaaminen ilman ääniä voisi olla ihan miellyttävää. Mulla on sen takia, koska se ei aina riittää joka välissä. Mutta tämä on vain. Hei, jos joku tietää, niin please kommentoikaa mitä nuo äänet on, koska mä tuun hulluksi. Mä tuun oikeesti kohta hulluksi. Ihan kohta. Kuten olette saattanut huomata, mä en tykkää kauhupeleistä, en yhtään. Tää ei oo kauhupeli. Ja mä en siltikään tykkää siitä. Koska siinä on pieniä kauhuelementtejä. Mutta minä pelaan sitä sen takia, että ihmiset voi katsoa kun mä kidun. Henkisesti. Sentään Iron Pickin tekeminen on simppeliä vielä. Ja tosi hinäinen. Jakso on nyt mennyt puoli tuntia. Siinä on se ääni kun laavaan osuu vettä, mutta miksi se kuuluu? Haluaisin tietää. Noniin, ja nyt varauksella. Kohta saattaa kuulua ääni. Mä löysin tämmöstä blokkia. Mä haluan tietää miksi lakaa ja mitä tää on. Punakiviä ja tinaa. Tinore. Mutta okei. Pitää sulattaa se ja katsoa. Ja pitää melkein tehdä itelle Iron Armorit, niin mun olo on vähän parempi sen jälkeen. Koska niin. Näin.
Ja sitten mä haluan päivittää mahdollisimman äkkiä, kun mä oon työn. Mutta tää modpack melko varmasti katsotaan varsin tuo. Tässä on armorit. Ei, tää modpack ei tuo parempia armoreita. Ehkä. Vai tuo? Ei tuo. Helmet ja body armor ja... green cloth leggings. Okei. Diamond plated skull chestplate. Kaktus. Okei. Okei. Musta tuntuu, että nää on hyvät. Good boots. Mä oon itse asiassa nähnyt kaikki nämä itemit ja ton itemin yhdestä videosta, mutta mä en muista. Ja mä oon nähnyt monta muutakin outoa itemiä niistä Hexit-videoista, mitä mä oon kattonut, mutta mä en muista. Ihan vaan sen takia, koska siitä on niin kauan aikaa. Ja Tinore. Katsotaan mitä tapahtuu, kun se luottaa. Sitten koko mökki räjähtää kaikkien päin. Tää näyttää, mitä armoreita mä oon käyttämässä tällä hetkellä. Kiva muuta. Mutta joo, tää jakso on tässä. Tin Ingot, surprise! Mitä sä voit tehdä? Tin Nuket, surprise! Voiko sä tehdä jotain muuta? Chest transporter. Okei. Nyt mä lähtisin sitä. Okei, joo. En tiedä mitä sillä orella voi tehdä, mutta sen mä tiedän, että se pysyy mulla mukana. Sovin ainakin. Nyt mä taidan lopettaa tän jakson tähän. Nyt tässä jaksossa saatiin sentään jotakin aikaa. Ai, musta tuntuu, että toi sattuu melko paljon. Toi kirves tuossa pään sisällä, mutta ei se mitään. Jesus, että tää skini on ruma. Tää vaihtaa joskus. Mutta mä tykkään tästä, että toi kirves näkyy tossa niinku mukana tolleen hienosti. Cool. Mutta tää jakso on tosiaan tässä ja siis moi moi.